Kiva ahve, millä otti. Onko ahve? On ahve. Oi, mikä ahve! Upea aamu. Se on Pisu poika tässä tuossa huomenta. 17. päivää lokakuuta ja lähi Pohjois-Kalla vielä kalastelemaan, jos sieltä jotain vielä tulisi. Että todella lämmin uomu on. 6 astetta lämmintä ja etelän tuuli, että ei voinut jättää järvelle lähtemättä tänään. Tervetuloa matkalle mukaan. Katsotaan, saataisiko ruoka-ahvenet sieltä. Katsotaan, miten Krisupojan käy. Yes. Joo, mikrojiggausta, niin tässä on tämä Apukarsia New Generation Venetrate Vapaa. 2-20 grammaa sille viehelle, ja tässä on tämä erittäin ohut japanilainen siima. 0,053 kuitusiima. Ja sitten löytyy täältä tämmöset Kiina-ötököitä, että sillä on tuo esimerkiksi tuo kärpänen, jos olette katselleet pilkkivideoita, niin lähettäpä mikroikausta testailemaan. Laitoin tommosen kuulapääpainoin, niin lähettäpä testaamaan. Tommonen kultainen, mikä ötökkä löytyy. Yes. Joo, upea uomu on kyllä tänään, täytyy sanoa. Melkein kuin kesää vielä. Joo, vähän mikroigi-hommia, niin siinä on vaikka minkä näköistä settiä löytyy. Siinä on esimerkiksi tuo Dragon Hitman Jiki, millä tuli pilkillä se 1,4-kiloinen jättiaahven. Sitten on Kiina-ötökkä-jigi ja sitten löytyy jopa Orca Small Fishia ja Yasu-ukkoa ja jotain ötököitä. Niin katsotaan, jos joku näistä toimii. Vähän mikroigaus-teemaa tänne. Siitäpä se lähtöön. Yes. Joo, minä jo luulin, että kausi loppuisi, niin hyvissä ajoin lokakuun alussa, mutta täällä sitä on 17. päivä lokakuuta. Niin mikäs siinä, lähettään kun vielä pääsee vennellä. Kyllähän tuolla puolet ihmisistä oli jo luovuttaneet, että näyttää kyllä noita lämpimiekelejä, niin vielä jatkuva, taittaa koko lokakuun, että päästään hyvin kalla. Tässä on Neulaniemessä menossa, niin käydään vähän testaamassa tuttuja apajioita, että olisiko siellä kalla, olisiko kala noussut matalaa. Yes. On hyvä. Ei vitsi, Epson, oli hyvä kala. Hyvin vitsi. Noniin, hyvä kala. Katki, siitä päivä auki. Vähän liian pieni vielä ruokakalaksi. Orca Shadille. Tommonen Orca Small Fishillä, niin mikroigausta vähän. 3-senttinen. Tulisikohan lisse? Karkas äsken. Karkas hyvän kokoinen alussa. Sitten otti vähän pienempi sen jälkeen. Hyvä ahve otti, niin Torforce Jigiin. Ei vielä ihan ruoka-appore, mutta siitäpä se lähtee. Mikrojigauksella tulossa sieltä ihan hyvä appore. Siinä voisi olla jo ruokakala. Eiköhän me oteta tommonen kotti. Hieno raitapaita. Orca Small Fish pinkki. Jospä se siitä lähtisi vielä tämä päivä. Iltavuoroa ennen, niin Risu aallokossa kalassa. Yes. Joo, on se mukava tällä souvella, vaikkei kallokaan tulisi. Lämmin syksypäivä. Ruska aika on. Etelän tuulinen ei oo hirveen kyly. Jospä sitten jotain tulisi ruokakalloakin. Nyt on hyvä. Hyvä ahve ilmeisesti. On hyvä. Ei ku mitä kyljestä kiinni. Voisihan tuo olla kuitenkin ruokakalaa, että ei olla nyt liian pihejäkkään, kun ilmat kylmentynne. Homma alkaa vaikenemaan tällä Pohjois-Kalla vielä. Mikähän se oli iso karkas, niin tommoset jää kyllä harmittaa. Vetouistelemalla otti joku ihan hyvä. Hyvä kalaa kyllä vettä.
Ei vitsi irtos. No niin, sieltähän tuli abborre. Voisin tuottaa ruokakalaksi. Löytyköhän nyt kallo? Laitanpa tsiika. Ei vitsi, oli hyvä. No niin, ei vitsi, ei pysy. Hyviä ahvenia. Nyt on hyvä. Nyt rauhallisen. Jes, sieltä. Sieltä sitä tullaa. Kannattaa käydä vielä kalassa. Katki, kaunis. Joo, muutaman kerran irronnut tänne. Nyt on hyvä. On hyvä pölli. On todella hyvä kala taas. Mikä tuli? Oli vähän sivusta kiinni, mutta on hyvä. Mikrojigaus, muista kepajat se. Syksyllä kannattaa. Jes, on mahtavaa pölliä, jes. Nyt on hyvä. Mikä tämä oikein on? Oi mikä ahve, kaatokki! Sieltä se tuli taas. Grisupojan kaatokki, loistava kala. Jees, kannatti lähteä. Uomupisto, lissee vuo samanlaista. Pötikkätä tänne vuo. Kiva ahve vielä otti, onko ahve? On ahve. Oi mikä ahve! Julkulasta kaatokki, oi herranen aika mikä possu. Siinä on tuo vanha vaappukin, minkä löysin. Olisiko puolikiloinen jötikkä. Just lähdössä kotiin, kun alkaa iltavuoro, niin katkee mikä pössy. Eipä tarvii kauas lähteä kalla. Itellä todella vene tuossa julkulassa. Sieltä räjähti niin 33 senttinen ahve. Jes. Mahtava. Joo, taas 470. Ei mennyt puoli kiloa. Ne olisi ollut 18 avovesikauden yli puoli kiloa ahve, mutta ei mennyt. Joo, ei mennyt ihan puoli kiloa, mutta aika nätti on se. Jes. On hyvä. Oi, kaatokkeepa. Mukavaa vettä loppusyksystä tämmöstä pötikkätä. Jes. No niin, joku sintti tulossa sieltä. Ihan ruokakala kuitenkin. No ei, sivusta oli taas kiinni. Oho, täällä on kalaa kiinni. Ihan hyvä abborre. Jäihän se kiinni. Nyt on hyvä. Onko hauki? Hauki sivusta kiinni. Kaatokkipa tällaista. En ole ennen nähnytkö. Semmonen show. Ei olekaan haukia näkynyt pitkästä aikaa. Mikä tulla? On se varmaan kala. En tiedä. Mikroigausta. Jännältä tuntuu, ei taistele vastaankaan yhtä. Noniin. Jonkun vanhat siimat, niinpä tietysti. Jonkun vanhat siimathan sieltä löytyy. Olisikohan siellä jopa uistinkin.
Kokeillaan. Pitäähän tämä pois saattaa järvestä tämä siima muutenkin. Kato, sieltähän tuli semmonen vaappu. Siinä on varmaan jo ikkää tuossa vaapussa. Katukki. Mikäs siinä? Joku lohivaappu. Jes. Katukki, mikä tuossa ui oikein? Joku metsäkauris. Katukki. Semmonen ötökki. Semmonen poika oli siinä. Metsäkauris. Sinne se meni. Joo, vaikea päivä niin kuin nyt aina on, kun on niin kylmä ja tuo vesi täällä ja ilmakki, mutta se hyvä puoli, että kun ahve on parvessa, että kun löytää sen syövän parven, niin saattaa 5 minuutissakin tulla ruokakalat, niin kuin tänään. Jes, katsellaan vielä kalaa, että mitä sitä tuli, että kannatti kyllä todella lähteä. Jes. Joo, kiire tulee iltavuoroon, että kyllä sieltä kuitenkin muutama ihan hyvän kokoinen paistikas tuli, että muutama silppu otin myös, että ei kannata liian pihi olla, että talvi tulloo, tarvittaa ruokaa. Mutta ei mitään, että kiitoksia, että katsoitte videoa, että muutamia hyviä kaloja kyllä karkutin tänne, että en tiedä, ei tainnut olla oikein syönillä, että ei ottanut kunnolla tätä jikiä. Että, mutta mikroigaus toimi kyllä parhaiten, vielähän tuo normaali jiki pää 7 gramman nuppia. Torfor se jiki oranssi toimi hyvin vielä. Että, mutta kiitoksia, pitää lähteä itse vielä tässä duuniin ja tilatkahan kanavaa ja laittakee peukkuja ja saapi jakaa. Se on ensi kertaa. Moi!